Saat hakemassa. Otetaan yksi porilainen 3 nakilla. Katsotaan mitä voin tehdä. No niin, mutsas buenos. Koitetaan pistää ikkunaa paikalle. Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaksi kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tää auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotakaan ei muuta kuin lekka käteen tekemä autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Tänään oli sitten tarkoitus asentaa tuohon autoon niin sanottu nakkiluukut, eli tämmöiset sivulta avattavat ikkunat. Ja juurikin tekemässä siihen sapluunaa, koska vähän kuumottaa se, että leikkaa siihen kylkeen reijään, kun se pitää osua käytännössä ykkösellä oikein. Muuten voi tulla surupuseroon. Jotenka tässä on toi kehys. Sitten mä oon mittanut ja katsonut ohjeessa, että se pitäisi olla 3 milliä suurempi. Ja nythän se pitäisi käytännössä mennä oikein. Mä katson tämän sisämitan tästä kehyksestä. Ja sitten mä laskeskelin, että se pitäisi olla 4 senttiä isompi. About. Sitten mä pidetään tänne viivat ja sitten mä ajattelin mennä tän 2 kynällä tälleen läpi. Taiteellinen versio, että teivataan 2 kynää yhteen. Jota kuin sohlaamaan. Ei sen näköjään toimi, kun tää on aaltopahvi. Hei hei. No en mä nyt ihan tyytyväinen oo tähän sapluunoon, koska ei me oikein jakeluun niin sanotusti. Kuten sanotaan, kuuluu tee se 2. Tehdäänpäs uusi muotti tästä matkan varrella. Noin, tänään tiimi Sohla ja Sählä. Minä olen Sohla. Minä olen Sählä. Niin, tänään olisi tarkoitus sitten vetää kylkeen autoon reijät, auton kylkeen reijät, että saadaan ikkunat sinne. Ja nyt olisi tarkoitus saada tukipuut, elikkä let's do it. Voi peura. Nyt ollaan saatu ikkunaa vähän mallattu, tehtiin äsken se puukehyskin. Se on siinä ja siinä, että se mahtuu tähän väliin, ettei tarvitsisi tätä tukipuut tuolta pois. Vähän jolta nirsaset tosta vielä ja sen jälkeen vielä mallailu, että se mahtuisi. Tosi korkea se tulee niin kuin autoa tuolta, mikä on hyväkin. Alemmas mä en sitä halua, koska sitten ei näikki suoraan ulos. Teoriassa mä haluaisin sen vieläkin ylemmäs, mutta it is impossible. Ja seuraavaksi nirastaa pätkä tosta vielä pois. No niin. Sitten oli se kuumottavin kohta. Sitten meillä on merkki myös tässä sapluunassa. Mä työnnän tosta seuraavaksi naulalta joku pienen terän, että me saadaan tonne toispuolen roikkua, että saadaan katsottua, että menikö päin helkuttia vai eikö mennyt. Noin, siis se on. Siihen kohtaan reikä. Kuka sitten tästä? Kato, tämä kyllä näyttää, että se olisi näin. Niin. Mä mietin, että hämääks toi kulma sitten tästä tuolla vasemmalla. Niin toi. Kyllä se nyt enemmän silmällä pitää pistää kuin tohon mittaan, koska sittenhän se vasta pinot näyttääkin. Niin. Elikkä vähän näin. Ihan hyvä. Noin. Sitten mustalla tussilla ja sitten teipataan ja sahataan ja parutaan myöhemmin, kun menee pönkään. Näyttääkö vieläkin suoraan. Sitten se on piirretty ja nokitettu tänne.
toispuolella mä teippasin muovipussiin, ettei sinne mene metallipuru tonne seinän sisälle. Seuraavaksi kaikkein kuumottavin kohta, reijän teko. Nyt tuntuu, että meni kyllä tosi alas toi reikä. Kattoi teippi vasta, eikä siinä korkuuden mun mielestä teippi pitänyt vielä olla. Voihan. Miks voi? Perkele mä ajattelin, että voidaanko mä vielä alemmas. Eikö ylemmäs siis? Niin. Voi vittu. Syykin löytys. Mä oon kyllä tehnyt tänne symbolit, mutta jotain tos kun ollaan sohlattu ja sählätty, niin tää onkin pyörähtänyt väärinpäin. Elikkä olisi pitänyt olla näin päin se siellä. Elikkä 0 piti olla ylhäällä. Vaan sen takia, että se sapluuna olisi koko ajan osunut yhteen. Mä luulen, että toi oli keskellä. Kääntäpäs toista päin, niin mä oon piirretty se ulos näin päin. Ja voihan suokelin. Elikkä piirretäänpäs vielä kerran. Onneksi no toi pitäisi peittyä, mutta on siinä ja siinä. Tai kyllähän se peittyy. Mutta ihan putkeen mennyt silleen, miten suunniteltiin. Jep, nyt se osuu siihen kohdilleen kaikki mitat. Ja tää on ylä. Jos menis nyt. Näin monen mittausvarmistusta uudelleen, niin päätimme vielä tehdä yhdet mittausvarmistusreijät tohon ja tohon kohtaan ja katsotaan, että varmasti osuu. Koska ylöspäin ja alaspäin meillä on kyllä mahdollisuus liikuttaa. Tää on ihan niin kuin puolesta sentistä, alle sentistä kiinni, että se mahtuu juurikin tähän väliin. Ehkä on vähän ahnettunut ikkunan koosta, mutta sen takia ton kokoiset ikkunat, kun muissa ikkunoissa olisi kestänyt 1,5 kuukautta tulla. Elikkä sit yhdet varmistusreijät ja sen jälkeen pääsee sahaamaan. Kuumutukset ovat kovat. Tässä vielä tämmönen. Nytkään kun ei porannut mitenkään. Terä väärinpäin. Oi voi. Sitten on myöhäistä parku, jos joku meni väärin. Kuumotuksen kuumotus. No, hyvä määrä metallisilppua. Ja niin kuin sovittelun vuoksi, että ennen kuin tuppaa se stressi. Tiedät mitä? Pirkkojen pieni reikä ei peity. Peittys! Just ja just. Ei. Ei muuta kuin liimaa väliin vaan. Hiotaan vähän ja tehdään vielä paikkamaalaukset ja jums huiska. Siis se on. Hyvin näkee uloskin. Moi! Sitten saadaan seuraavaksi kehikko paikalle. Eli nyt tää kosteussuojakset on kuivunut kehikkoon kiinni ja sitten vedetään vielä sikamassat tää ja sitten puristellaan se tonne runkoon kiinni. Ikkuna ei kyllä saatu ikävä kyllä tänään kiinni, mutta huomenna olisi tarkoitus törkkästä ikkuna kiinni. Pistää vielä vähän lisää massaa. Noin, sitten on ikkuna teipattu ja myös tää ulkopuolelta, koska seuraavaksi vedetään massat tonne, niin tulee nätti sauma vielä. Ei muuta kuin massapyssy käteen ja massaamaan. Ihme räkää.
Kaiken näköistä röhneistä kanssa on kyllä tultu pelleltyä silikonia massojen kanssa, mutta otuulimassa hirveintä litkuu ikänä. Se vaan venyy ja paukkuu ja eikä lähde irti millään ja sit tulee vaan semmosia säikeitä. Tuli niin sanotusti aikakin monta ärräpäätä äsken, kun saatiin toi tuohon. Nyt se on aika brutaalin näköinen kyllä tällä hetkellä. Mä odotan, että se nahkottuu ja sit mä saadaan teipin vedettyä pois, niin sit se sauva pitäisi laskeutua nätisti tuohon. Saippua vetää, äsken mä siihen ruiskutin päälle ja koitin jo vetää, mutta ei se ollutkaan niin helppoa, mitä mä ajattelin. Ei mitään tekemistä silikoonin kanssa, ei mitään niinku samantapaista levittäytymistä edes. Todella ärsyttävää kamaa. Mut siinä on nyt nakkikioskin ikkuna. Noin, eilisten ikkunareiän sohlauksen jälkeen, jos tämän päivän ikkuna olisi vähän paremmin. Nyt on uusi purkki taas. Äiti tulee. Tosiaan tänään on vähän tämmönen tihkunen keli, mutta vedettiin tähän sitten tämmönen pressusuojaksi, ettei metalli kasvu niin kauheasti, niin kivepisteen tehdä. Noin, eli jos on 80 sentti swaput keskellä, niin otas noin, mihin kohtaa sitä suojateippiä tulee. Teippiä sen takia, että tähän on helppo piirtää toi sapluuna ja sitten se pelti mikä jää autoon, niin se ei naarmunnu. Noin. Sitten sapluuna. Ja jos se tällä kertaa menisi jopa ensimmäisellä kerralla suoraan siihen. Sitten, eli se oli ton reunasta tohon palkin reunaan. Misäs mulla on? Demopalkki. Tää pitäisi tulla tänne näin. Ja nyt se pitäisi olla se 16 senttiä. Kyllä. Uskaltaa porata. Ja täältä takapalkki, mitä ei ole edes piirretty vielä, niin se oli 17 senttiä. Se pitäisi apotnaa tuohon nurkille, apot tuohon kohtiin. Kyllä. Se on apot siinä. Ihan hyvässä paikassa vielä on. No niin, sittenpä sitten kohtaa sitä sahamaan reikää, mutta sitä ennen tehdä sisälle suojaukset, ettei sitä alumiini, kun tätä metallisilppuu mene tänne rakenteisiin. Tässä on kyllä semmoista pirskattia, mikä kyllä lähtee sitten ruoskumaan tuolla ajan mittaan tuolla sisällä. Ehkä kaikki pienet paikat vaan, minne metalli pystyisi tuolta roiskasemaan, niin teipataan kiinni ja sitten me pistää vielä tähän jätesäkkiin, ettei niin sitä ei lentele tänne auton sisälle miten sattuu. Noin. Jätesäkkiin kiinni. Noin. Tommonen suojaus. Nyt se metallipöly jää tonne tai se silppö. Sitten kun se alkaisi lasketa, niin sitten saadaan imuroitua se pois. Noin, sit vielä hiotaan ne kaikki pienet sälät täältä pois. Sitten olisi aika pistää toinen ikkuna kiinni. Ja eilisestä sen verran fiksumpana tänne alles vielä suljettuja pois, koska se massa on kyllä ihan hirveetä mössö. Se tarttuu ja venyy ja paukkuu ja sotkee oikein kunnolla. Mutta seuraavaksi pistäänkin sitten tätä massaa tänne ikkunan väliin. Ja seuraavaksi sen jälkeen nostaa se paikalle.
Ja sitten tosiaan, nyt kun saadaan kiristämään, saadaan asettumaan sinne ja vedetään ristikiristyksellä, että se menisi sinne kunnolla. Elikkä let's porata lisää. Jes, eli nyt on kiristelty. Ei kiristynyt ihan silleen mitä olisi halunnut, mutta se on niin sanotusti tapissa. Eli sit pika hakemaan massaa lisää, koska tietenkin se loppus. Eli vedetään tänne sitten lisää tänne ylös terävällä kärjellä. Näin ikkää. Juurikin tuli pistetty paikalle ja nyt vaan vähän puhdasta vettä vielä, kun pesäisin tämän ympäristön. Ohjekirjassa sanoisi, tai tuotettiin selostajassa sanoisi, että saippuavedellä sitten noin 20 minuutin päästä sen jälkeen, kun se on nahkoittunut, mutta että se pitäisi levittyä hyvin, mutta en mä ainakaan onnistunut. Se oli vaan semmoista sottaavaa taas, semmoista niinku todella rähmöstä. Sen takia tästä ei ole mitään videopätkääkään, kun kaikki paikat oli niin rähmäiset. Ainoa millä tavalla mä huomasin, että se levittyy kunnolla, niin pieni rätti ja tärpättiin tuohon. Sen tärpätin kanssa teoriassa niin sulattaa tuon ulkokerroksen tuohon. Semmonen. Mut siinä se sitten on. Ja kun tärpätti, ollaan pyyhitty auton kylästä pois, niin mä heti siihen fairevettä ja nyt mä heitän siihen puhdasta vettä vielä, että se peseytyy. Semmonen. Sitten seuraavaksi sisälle asentamaan kattoikkuna.